mainokset. No niin, moikka mun taas kaikille. Ja tänään me pelataan Slitherio, koska mulla ei oikein ole muita pelejä. Mulla on vaan tää ja Clash of Clans. Tässä laitetaan vaikka FIFA 15 Ultimate Team. Lyyli hiljaa. Hylje. Vie se alhaalle Lyyli. Niin, vois laitetaan vaikka FIFA 15. Det olisi hyvä. Det olisi hyvä. Hiljaa. Just. Niin. Miten mä tollekin kuoli? En ymmärrä. Ärsyttävää. Jättipallo. Nam. Nämä marot syö mielellään. 7 tonnia Clashissa maksaa nyt 18 timanttia. Nam. Kyllä tää oikein tykkää näistä palloista oikein. Ihan kuin jälkiruoka. Kaikkihan tykkää. Ihan sama, miten nää pallot? Miten? Onko ne jotain herkkupalloja, jäätelöpalloja? Ei ihme jos syö, jos ne on kertaa jäätelöpalloja. Tietysti. Slitheriossa se on aika vaikea osittain. Osittain se ei ole niin vaikea. Jättipalloja. Jättipalloja. Lisää jättipalloja. Varmaan onko toi 2. Eli toisiksi suurin. Joka tässä nyt on mun vierellä. Sitä on kumminkin seis. Tuon. Ai se meni tonne. Nyt mä aika varmaan selviydyn kuolematta. Tänäkin hetken. Tuo sinne, panta. Tadaa! Onko? Hyvä Lyyli. No niin, saatiin pandan tänne. Panda. Mitä me silläkin tehdään? Missä mun panda? Ei me tehdä sille mitään. Missä mun panda? Pieni panda aska. Missä? Ehkä Lyylin huoneessa. Ihan jees. Lyyli, olisiko se sun huoneessa? Missä meidän pliikka on? Mä en tiedä, mutta ihan sama. Lyyli! Ei! Wow, jätti tänne tavallaan. No toi ei ole listalla. Huono jätti, hup. No. Älä Lyyli heittelee. Mut joku myöskin, mä lopetan kyllä 5 minuuttiin tai 4. Ei. Nyt mä haluaisin syödä tuon. No niin, tietysti. A few years ago. Ihmet vaihtoehtiet. Onkin myöskin.